Mitä jos se lunttaat kokeessa? Pst. Hei Aapeli, mikä on vastaus tässä kakkostehtävässä? En mä voi sitä sanoa. Please auta minua. No okei, se vastaus on 2. Okei, kiitos. Jäs, mitäs täällä tapahtuu? Se oli Aapeli. Se opis antaa yrittää mulle vastauspäin. Mä en itse enemmän saanut nähdä sille. Se oli hänen syy. Mitä? En mä ole tehnyt mitään. En mä ole tehnyt yhtään mitään. Aapeli, en olisin hinusta uskonut. Saa jälkeistuntoa.